säikäytti, mutta... Onks ruuvissäkin näissä? Ei vittu, täällä ois ollu auton avaimet. Ei vittu, me rehdettiin se auto. Joo. Auto. Tää on ihan vasta väkeä täällä suoralla. Time to go on katolle. Northwest. Missä suoraan? Northwestissa on 2 päivää. Kadulla. En mä näe. Tossa niin katon ihmeen vesisiilotalon vieressä vasemmalla. Ei sun tuo oikealla alhaalla. Toi pikku, näetkö ton ihmeen sinisen vesisiilo? Joo. Siinä suoraan alhaalla toi pikkuinen kauppa, missä pääsee sisälle. Siinä ovella pyörii nyt. Mistä kun ei täytyy pysty ampua? Siinä on se rakennus. Ja vittu, puisto. Koppi. Tunaatti nyt sinne. Tässä vielä. Mistä tähän lähelle se toinen. Suoraan alapuolella. Tuo ammutaan tosta kaukaa tältä toverista. Onko se katolla? Oh, joo. Sain toisen magnumilta. Nyt kiipeeksi taitaa ylöstä mun vierestä juttu. Taitaa kiivetä. Joo, kiipeä mun vierestä. No mun. Hyvä. Mistä sä ammut? Mitä siellä siilon takana? Mä en näe sitä vissiin. Meidän pitää ruveta lähteä liikkumaan just 2 minuutin päästä. Sain se. Puistossa? Missä? Missä siellä puistossa? Mä en näe. Ei vittu, missä niputettiin. Puistossa siellä jossain mäellä.